Niin, tervetuloa Hessun kahvilan ja Hessun blogin low-tech, high-tech iltamiin tänne Päijänteeseen, tai Päijänteen tuntumaan, mielellään tänne päälle, eli spinnalle. Pistetään vähän lämää tiskiin. Nimittäin kyllä lähtee. Low-tech-iltama voi joku äkkinäinen kysyä. No tietenkin taas kerran low-tech-tekniikalla toteutettu video, eli QIK-video, joka lähetetään teille livenä siis täältä Päijänteeltä Suomen toiseksi suurimmalta järveltä, jos näin voidaan sanoa. Meillä on siis tosiaan pieni testi jälleen kerran. Jos satut katsomaan tätä Hessun blogissa siellä livenä, niin aika hienoa. Tulepa katsomaan QIK.com/HessuJ. Sieltä löytyy paikka, mitä olet. Lähettää mulle suoraan viestejä tähän puhelimeen. Jos tulet katsomaan nauhoitettuna, niin sekin on erittäin hienoa. Nimittäin, mistä ihmeen teknologiasta on kysymys? On kysymys veneteknologiasta ja sen ihmeellisyydestä. Nimittäin tässä näkyy, otetaan vähän kierroksia pois, niin ehkä kuuluukin vähän paremmin jotain. Elikkä niin tässä näkyy vähän erilaista teknologiaa on board täällä Hessun kahvilan, eli Hessun blogin veneessä. Tässä on Magellan Explorist XL, josta mä oon puhunut monesti blogissa, niin se näyttää karttaplotteria. Siinä on tällä hetkellä näkyy, vähän ulospäin, niin nähdään, että siellä näkyy muutakin kuin valkoista. Eli se piirtelee tuommoista käppyrää, missä mennään, näyttää kivet, näyttää kaikki laivareitit, syvyydet, syvyyskäyrät ynnä muu. Sitten meillä on tässä Lovran sen X135 kaikuluotain, jossa itse asiassa on NMEA-verkko rakennettu. NMEAhan on semmoinen amerikkalaisten keksimä jälleen kerran standardi, jonka avulla pystytään välittämään numerista tietoa näiden tämmöisten erilaisten marinevehkeiden kesken. Ja mikä nyt tässä on lähinnä siinä verkossa, niin on toi peräprutku. Tuo perämoottori siis lähettää digitaalista dataa NMEA-verkon kautta, joka on verkko, joka löytyy täältä. Jostain sieltä ehkä jotain näitte. Siellä on semmoinen NMEA-standardin mukainen verkko, rakennettu hässäkkä piuhoja, ja sitten kaikki siitä tulee tänne. Elikkä siis tähän laitteeseen. Ja tässä näkyy itse asiassa tällä hetkellä näkyy kaikuluotaimen dataa. Siellä on siis sonari tietenkin päällä, joka näyttää tuossa noin, että kaloja menee syvyyttään tällä hetkellä meidän alapuolella 36,7 metriä. Veden lämpötila on 16,7 ja moottorissa on kierroksia noin 16,700 kierrosta. Engine trimmiä voidaan sitten säätää niin täältä namiskuuhkelista, siis tuosta, niin huomaatte, että se säätyy tuossa kohdalla. Ja fuel rate on tällä hetkellä 2,7 litraa tunnissa, menee bensiiniä. Ja tämä kaikki on siis mahdollista, nämä tiedot tuohon kaikuluotaimeen tämän NMEA-verkon kautta, joka on siis tämä standardin mukainen verkko, jolla pystytään välittämään tämmöistä numerista dataa, että sille ei tosiaan mitään tutkakuvaa pysty vielä välittämään, eikä sen kummempaa, mutta joka tapauksessa mä voisin kytkeä tähän verkkoon vaikka jonkun näyttölaitteen, jonkun isomman monitorin, jotka tätä kaikkea dataa saada. Sitten me voitaisiin yhdistää siihen vaikka tämän kaikuluotaimen lähettämään dataa, koska sekin osaa puhua sitä NMEA-kieltä, eli sitä verkon standardia. Joo, mutta tosiaan, jos satut katsoa livenä, niin olisipa hauskaa nähdä tai kuulla jotain chat-kommentteja tähän. Tämä on tosiaan, nyt kun ei tule podcastia, niin tulee tämmöistä kaikkea kummallista kokeilua tällä blogin puolella. En tiedä yhtään, miten tää kuuluu, kun toi moottori jymisee taustalla niin vahvasti. Ei. Näinkin päin välillä.
Joo, hieno ilta, ihan tyyntä, tyyni meininki. Pitäkääs kiinni, mennään taas.